No niin, ja jos tähän sanotaan taas, että tervepä taas. Että täällä ollaan taas täällä LCPDin parissa ja autot on vähän vaihtunut. Koitetaan taas näitä uusia autoja, 13 vuoden Taurus ja Explorer. Ja poliisi Patriottina mulla toimii. Kun Firefighter-moodia pelataan, niin tämä on nyt sitten tämä Helsinki kolmonen, kun toimii mestarin autona. Et efektejä nyt on lisätty sitten, eikä täällä rupea olemaan aika lailla siinä kunnossa, että tänne voisi. Ei tässä varmaan hirveitä valot voi vaihtaa varmaan ja käytössä L7 oikein tätä autoa varten tehty asetus ja tässä on nyt poikkeuksellisesti koirakin. Tää on kerran tämmönen yksikö, missä on koira, mutta eihän se nyt pakko olisi, kun eihän tää virallinen oo, että mutta auton näkee no ainakin tällainen, että minkä näköinen tää on.